Olen Krista Pari ja mun lajina on ampumahiihto. Mä tulin tänne tämän lajin takia, että kun ajattelin, että täällä on parhaimmat olosuhteet ampumahiihdon harjoitteluun ja toteuttamiseen ja täällä on hyvät nämä koulutusmahdollisuudet, niin pystyy hyvin yhdistämään myös se urheiluopiskelu. Joo, mä tykkään siitä meidän urheiluakatemian valmentajasta, joka on ampumahiihdossa, että on vetänyt niitä aamureeneja ja sitten se vettää meille myös iltapäivällä, jos on tarvetta. Ja lisäksi näissä mun leirityksissä ja kilpailumatkoilla on ollut hyötyä siitä, että on tässä, että pääsee käymään niissäkin ja saa ne koulutukset suoritettua sitä. Opettajat päästään helpommin. Nyt mä siirryn ensimmäistä kertaa aikuisten sarjaan, että se tulee olemaan vähän erilainen juttu. Että saa nähdä, miten siellä on menestystä rupeaa tulemaan. Ja opiskelun kohdalla, että haluan valmistua ammattiin. Sitä en vielä tiedä, että mikä ala se on. Mutta että toivon, että tässä alle 30-vuotiaana olisin kuitenkin jo valmis. Tässä on joutunut niin paljon koko ajan tekemään itse sitkeästi töitä ja vaikka tuntuu tosi raskaaltakin väliltä, niin sitä pitää vaan aina jaksaa ja semmoista sitkeyttä ja kestävyyttä työelämän puolellekin. Ja sitten yhteistyötaitoja ja kaikkea tuommoista. Ja on fyysisesti hyvässä kunnossa, niin jaksaa raskaampaakin työtä sitten helposti. Kannattaa opiskella, että siinä on sitten joku pohja, mihin lähtee rakentamaan, kun se urheiluura loppuu. Ja muutenkin se tuo tosi mukavaa vaihtelua, että se elämä ei ole ihan vaan pelkästään urheilua. Pysyy pääkasassa, kun on sosiaalisia juttuja ja kaikkea muutakin mukavaa.